pihoon frisee rönö. Kattokaapa, kun on komea. Saviem. Miksi se pitää olla Saviemmi? Miksei se voi olla Xavier? Se olisi paljon hienoa. Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonely Urbanex. Tällä videolla te päästä meikäläisen mukana sen lisäksi, että ihmetellään tuossa takana näkyviä juttuja, eli tuota maatilan päärakennusta ja vahva veikkausta tuolla on navetta tai joku muu vastaava. Ja sitten tietysti muutama autokin, niin niiden lisäksi pääsette meikäläisen mukana aloittamaan tämä 7. kauden. Eli kuudes kausi itse asiassa päättyi tänne samaan paikkaan, eli tämä on toinen osa. Mä laitan sen tonne kulma. Eli tonne kulmaan tulee linkki siihen ensimmäiseen osaan ja 6. kauden päätösvideoon. Mutta sellaiset lätinät tähän alkuun. Eli toinen osa ja melko vahva veikkoista tulee myös kolmas osa. Tässä on kumminkin aika paljon ihmeteltävää tässä pihapiirissä ja sen lisäksi sitten tuolla kauempaan on toistakymmentä autoa, niin mä ajattelin, että jos ne sitten katsottaisiin viimeisessä kolmannessa osassa. Mutta ei kai sinä sen kummempaa lätinä, että mä vähän luuttuan tuota räppänää, kun se on näköjään aika kakkanen ääni. Se on lentänyt jotenkin tohon tahamaan, mutta palataan sen jälkeen, kun mä saan sen kuntoon. Noin saatiin tahmaliini pois linssi edestä, niin ei häiritä Teemu elämää, eikä teidän. Kultaliekille vahva ääni. Ja siellä taitaa olla tommonen vessaversio, itse asiassa taitaa ollakin. Tuommoinen pottasysteemi. En mä tiedä, että aikuiselle tarjottu, mutta mä veikkaan, että kyseessä on semmoinen vessahomma. Aika usein tullut vastaavia. Ja siinä on joku pirssi. Näyttää vähän samanlaiselta kuin se viime tai ykkösosan videon loppupuolella oli tommonen pakettiauto. Ja sitä mä veikkaan, että siinä oli kyseessä tämä tämmönen huoltoauto. Tai miksi niitä nyt on sanottu 70-luvulla, eikä ne ole huoltoautoja ollut silloinkin. Vahvasti riisuttu mersu. Ei oikein ole enää muuta kuin pellit jäljellä. Ja tuolla on tommonen. Mikä toi ääni oli? Mä ajattelin, kuuluuko se mun mahasta vai mistä? Nyt meni kaikki pasmat sekaisin. Se on niinku kuin eläin olisi päästänyt ääni. Niin kuin joku ketun poikainen tai vastaava, en tiedä mikä oli. Mutta tuolla on tommonen kömmeli. Tuolla on parikymmentä autoa ainakin ja ne tosiaan katsotaan sitten kolmannes osas ja tuossa on tommonen kömmeli. Mut lähdetään nyt eteenpäin. Eteenpäin, niin ei tarvi jäädä tähän ihmettelemään koko päiväksi. HVT. TVH. Häh? Niin se luki. Se on sen pumpun sääri. Oi pojat. Ei se auki. Nyt mä voisin väittää, että mikä auto on kyse. Nyt me ei muuta enää kuvatakaan tällä reissulla. Pihoon frisee rönö. Kattokaapa, kun on komea. Saviem. Miksi se pitää olla Saviemmi? Miksei se voi olla Xavier? Se olisi paljon hienompi. Mutta tämäkin näyttää siltä, että tämä olisi niin kuin matkailuauto. Matkailuauto vai onko tämä samanlainen työauto, mikä tosiaan oli viime ensimmäisessä osassa. Tästä ei pysty sanomaan, se on niin paljon roipesta.
ei näitäkään kyllä kieltämättä ole tullut ikinä vastaan. En ainakaan muista, että olisi ajossa tullut. Onhan tietysti voinut silloin, kun ollut pikkunappula, niin niitä tulla. Salossa tehty joku Salon sähkö ja koneistus Oy. Joku pömpeli. Ei me ruveta noita jokaista nyt kyllä pömpeliä kuvaamaan ihmettelemään. Täällä menee koko viikko. Siinä on lamppu. Retromäen lamppu. Ja tuonne me ei kyllä päästä. En tiedä, pääsee jotain toisesta päästä sitten jostain. Siellä on kumminkin se 10 Harley Davidsonin rivissä, mutta ne on sitten siellä. Niin kuin tuolla on toi keskuslämmityskattila. Tämä ei kyllä mikään pannuhuone ollut, mutta säilytyspaikka taas tämmöiselle monenlaiselle roippehelle. Kaikenlaista on kerätty ja tänne ne sitten jää. Tuossa on toi maitotonkkien hinkkien kuivausteline. Jos joku muuta väittää, niin saa väittää. Mutta siellä on tosiaan Mercedes ja mä huomasin, että täällä on yksi semmonen hyvinkin maastoutunut Mercedes. Hän on siellä syvällä. Ei kyllä, ei kovin äkkiä tuolta lähde liikenteeseen tuokaan. Vähän on jo tuolta alareunasta helma päässyt kääntymään. Ruvennut pikkuhiljaa tuo luonto sitä mukiloimaan. Vesi hiisi, sihisi hississä, siinä on palopumppausposti ja sängyn päätyi. Päästäänkään me täältä. Tulee aika kauhea oloinen toi runttauspaikka, mistä tänne pitää mennä. Ja tässäkin on joku pirssi. Ei kyllä itse asiassa nähnyt yhtä. Vielä huonommin näkö kuin tuo äskeinen mersu. On se aika hyvin sinne. Naamio tuossa on tommosen hyvän värinkin pinta. Tämä ei ole kyllä enää rellu. Tämä on joku muu kikotin. Sitä löytyy raktoria. Akku on lähtenyt mukaan ja näköjään kauhaa kuorma-ajallekin paikka. Tai jollekin muulle lisälaite. Mut käydään täällä navetas ihmettelemässä. Aluksi ei samperi täällä on. Me mennään ihmetellen tää hyvinkin sillä nopsaa. Tässä on hyvin vaaralliset rappuset. Aika märjät. Mennään yläkertaan aika. Apua ja Pellervoa vuodelta 58. Järjestä tätä tavaraa aivan käsittämättömät määrät. Ei tämä aivan. Täältä voi kyllä tippua ketsää. Kyllä mua vähän nyt kiinnostaa, että miksi täällä on tällaista. Miksi tänne on tällaista jemmattu? Tää on niinku ihan tumpattu täyteen. Joo.
koristeet tuossa pinkissä. Mikä tämä homman nimi on? Tuossa on se siltasysteemi. Hiljaiseksi vet. Sivusta on vedettäviä vaikka kuinka monta. Monenlaista. Täällä ne on menossa pois tiehensä. Joo. Mikäs tuo hörskat? Sikarilaatikkoon. Kyllä, täällä on niin kaikenlaista, että mä en ymmärrä tätä nyt oikein. Että on näitä arkkujakin, täällä on kymmenkunta, toista kymmenkunta. Mistä näitä on tänne kerätty. Joo. Siinä on joku kukkavaasi. Astiakaappi. Vuodelta 1800 jotakin. Vai peräti 1700 jotakin. Ja roltsekapana laukkoihin, että se antoi periksi. Pois täältä pitää päästä. Kyllä. Ei mitään hajua, että miksi tämmöiset systeemit tänne on säästetty. Että onko se ajateltu, että joskus ehkä. Nämä rappuset oli kyllä niin märjät, että niiden kanssa käy köppäisesti, jos ei ole varovainen. Ja vaikka olisikin varovainen, niin voi käydä huonosti. Oh. Monenlaista sähköliitäntää. Täällä on kyllä niin paljon kaikkea, että niistä jää pakostakin nyt. Varmaan paljon näyttämättä. Apulehtiä, Strömberi uunia. Täällä on niin monenlaista, että miksi ihmeessä ne on täällä? Plaston rekkaakin siinä. Eteenpäin sano. Teemu navetas. Kuulosuojat vuodelta miekka ja kivi. Täälläkin on varmaan monenlaista, niin kuin varoituskolmiota muutama. Näin pois päin. Näin on muutama tunkkakin. Mikähän tässä nyt näin välkyttää? Vai kuvittelenko mä vaan? Kassakone. Laskettelumonoja. Vähän erilaisia kuin ennen vaan, tai nykyään.
Rupes vaan häiritteen toi lampun räpsytys, että mikä sitä vaivaa. Mulla on kyllä uuskin valo hommattuna, mutta se ei ollut ihan semmonen, että se vaan niinku laitetaan toimintaan. Keinuheppa. Mä en tiedä, välkkyykö se vaan tässä kuvausvaiheessa vai onko se sitten valmiillakin tuotoksella. Mennään täältä navetasta tänne karjakeittiöön. Fortuna oli siellä ja Tosipan, onko se kasetti vai kaitanauhuri. Eli semmonen reilu 30 vuotta sitten. Niin, reilu 35 vuotta sitten. Että mua häirittää toi. Oh, toi rämpsytys tossa lampussa. Pääsenkö mä tähän? Pääsen. Mulkvist, eikö Nilkvist. Pöly imuria ja sängyn päätöä. Täällä on tommosia, tuostakin tippuu, että heilahtaa tuosta Petromaxin kanssa tuonne kusikaivoon, niin se ei oo häävi. Ovia ja täällä on niin monenlaista, että mutta vanha navetta tää kumminkin on. Eli tuossa on nuo kakkaloori. Kakkaloori ja tuonne on saanut ääät heittää. Ja siellä on vaan lisää samaa roipesta. Mulla on vähän semmonen vika aina, että kun kaikki on vähän olemana liikaa, niin katoo kokonaan se ajatus tästä hommasta. Jostain syystä se aiheuttaa mielen katkoksen. Ompelutarvikesetti on sanonut itse asiassa tuohon laittaa. Parikin paletta levysoittimia ja kaikenlaista. Onpas muuten erikoinen, että onko tää niinku maalattu vai onko tää ollut tämmönen värinen keltainen. Keltainen radiomasiina. Minkään merkinen liene. Ei näe enkä rupee tavaamaan. Siellä on lisää Akan tommonen radio vai olisiko? Kyllä. Monenlaista. Täällä on vähän liikaa kaikenlaista. On niin paljon ihmeteltävää, että joko mä takerun johonkin yksittäiseen juttuun tai sitten mä menin huitaasten läpi ja nyt on vähän semmoinen huitaasu olo. Kyllä, mutta tässä on ollut tosiaan navetta ja lopuksi aika isokin navetta, että kun tässäkin on kakkaluori, tossa on ruokintapöytä ja toinen ruokintapöytä keskellä päässyt käveleskelemään. Ja tulee lisää parsipaikkoja. Tää äkkiä sanosta, kun tässä on yksi, kaksi, onko tässä peräti neljälle, vaikka hetkinen, kolme juottokippoa ollut. Eli 12, hetkinen, kolme, kuusi, 12, olisiko se
toistakymmentä lehmää äkkiä voinut mahtua. Ja se on mun mielestä aika, se on iso määrä lehmiä ollut ennen muina. Ei mikään mahdoton, mutta iso. Tuolla mä kävin ja nyt mä lähden ulos. Täällä oli aivan liian paljon. Liian paljon monenlaista. Menee Teemun pää sekaisin. Mennään tästä traktoria katsomaan. Niin siitä mä jotakin tiedän. Eli en yhtään mitään, ei mitään hajuta. Mikä vehje kyseessä. Jotenkin sanot leviän näköiset takapöydät siinä. Kyllä, tämä on mennyt pellolla niitä heilahtaa. Mä en tiedä, että vilkkuuko tää tässä videolassa. Jos se tuommoista vilkkumista pitää, niin on se perkuleenmoista. Alkaa niinku ottamaan pannua. Sinne on lykätty, se on ollut viljaa täynnä. Viljasysteemiä tuolla tuonne ylös on lykätty. Mut siellä on lisää autoja. Ja ne me katsotaan viimeisessä osassa. Ja näytän sen verran tästä nurkalta. En mä huijaa teitä. Eli kolmanteen osa ihmetellään nuota. Ja sitten tuolta lisää ja tuolla varmaan on vielä muitakin, mutta nyt me mennään takaisinpäin. Mua pikkusen häirittää nyt tuo lampun pälke, että näkyykö se videolla. Sillä ei sitten voi mitään, jos se siinä näkyy. Se on voi voi ja kyynele. Ja ärsyttää hyvinkin vahvasti, mutta käydään nyt tuota kömmeliä tuosta katsomassa. Sitten voidaan pitää lomppunätinät ja ynnä muuta. Eli tuossa oli muutama auto. Vahvasti sammalta katosi ja vahva veikkaus myös sille, että sieltä on vesikin jollain lailla päässyt läpi. Ei se montaa vuotta tuommoinen tiilikattokaa kestä, vaikka se nyt kieltämättä kestää kauemman kuin toi huopakatto. Luonnonkivestä tehty kivijalka ja se ei varmaan tästä kovin äkkiä rupea muotoonsa muuttamaan. Jos siellä on oikein mahdoton kellari ja tupa kaatuu sinne kellariin päin, niin sittenhän siinä onkin eri homma. Mutta mennään sisälle. Pitää nyt kokeilla tätä lampot tässä pihalla. Ei se kyllä vilkuta tässä, mutta miten se tässä sitten mun näytöllä vilkuttaa? Sillä on ärsyttävästi. Kyllä, siinä on monenlaista roipesta edes. Tai portahillakin jo. Tää niinku hakee jotain valoa. Sarana tuli pois. Herranjestas. Mitenköhän mä tämä... Täällä on sellainen... Hyvä tuoksunen, oikein semmonen raikas. Näin korjaat auto. Kattokaa nyt.
miksi tää pitää tällaista elämää? Tää on hyvin ärsyttävä. Nyt täytyy sanoa, että miksi? Miksi hän välkyttää tuolla lailla? Pitääkö mun sä tehdä jotakin? Kokea. Muuttuuko? Ei saateri. No, me mennään sillä tulkoon siihen nyt sitten sitä saakelin välkättä ja pauketta, niin sillä ei voi mitään. Mutta mua ärsyttää silti se. Keltaisia pörssiä yllättävä isot läjät. Niitä autoja on ollut sen verran paljon, että varmaan keltaista pörssiä on luettu. Joka ainoa pörssi ostettu, mitä on löytynyt. Sinänsä ei yllättynyt, että sivusta vedettävä. Miksi tämä tekee? Eikö tämä tekee tätä ilman sitä lampuakin? Vahvasti on joku ongelma on menossa. Taulua. Hirsirunkone oli kyllä. Peitellä tuolla. Itse asiassa tässä on se sama auto, joka oli tuolla pihassa, niin ajokuntana. Tässä on kaikenlaista valokuvaa, mutta näytettiin tuo yksi. Kipsipatsaita. Kyllä jos on ärsyttävä toi valosysteemi. Siinä on itse asiassa tämä raktori. Ajankolikkoa, mutta perkele, että mua ärsyttää toi valo. Mikä tämän päälle on käynyt? Jokainen laatikko revitty auki tai mitä ikinä on, niin kollattu. Ja etsitty jotakin arvokasta. Ja miksei varmaan ole semmoista täältä lähtenytkin. Ompelusettiä. Kaikki vaatteet levitettyjä. Pystistä ja niin poispäin. Käydään vilikasemassa täällä. Täällä on tämmönen. Mun pitää yrittää vaan selvitä tuo hito. Räpsyttämisen kanssa. Komiat, itse asiassa on kuule komiat tapetit. Yleensä ottaen, kun on niin kuin tätä tapettia, niin se on semmoista ankeeta myrkyviheriä. Tää on tämmönen sininen, nätti. Tästä päästään ulos ja niitä oli se toisen päin. Siellä on tommonen ruokakomerokömmeli pois täältä. Kyllä, mutta on hyvin ärsyttävää, jos niinku joku vika on, kun yrittää kuvailla videoa, niin se häiritsee itse. Tää on
jotenkin niinku hakee tota valaistushommaa jostain syystä. Ei se ole kyllä tällaista ennen tehnyt, mutta nyt se temppuilee. Mä hieron tuossa itse asiassa kauppoja kamerasta, mutta se olisi ollut mitä ilmeisemmin ihan jees toimiva systeemi. Oikein niin kuin kunnon videokamera. Hintaakin oli riittävästi. Mutta siinä oli vaan sellainen huono puoli, että siinä se akun kesto on maksimissaan tunti hyvissä olosuhteissa. Eli kesällä. Talvella se on sitten paljon lyhyempi. Kyllä, mun pakko nyt tämän kanssa vähän asulla, mutta sillä ei voi mitään. Tällaista se on tämän tekniikan kanssa. Että jos tämä tekniikkapuoli perseilee näin paljon tällä reissulla, niin siitä tulee niin kuin hermojen menetys. Siinä on kyllä sellaista musiikkia, että ei Teemulla hajua, eikä varmaan halua kuunnella, tai en kuuntelisikaan. Siinä on vaan semmonen, justin tuli noista äänilevyistäkin mieleen, että niitä on tehty niin maan perkuleen paljon ja monenlaista. Ja onko niitä oikeasti joku kuunnellut? Niitä kaikki. Kyllä. Mercedes 220D. Kyllä. Tää nyt vähän menee tämmöiseksi sekoiluksi, mutta noita keltaisia pörssejä on kyllä paljon. Ylimalkainen vilikas. Joka paikassa on pennikolikoita ynnä muita. 1996. Siitä on 28 vuotta. Se on 30 vuotta. 30 vuotta sitten täällä on ollut jollakin lailla elämää. Mennään sitä. Kyllä. Pääsenkö mä tuosta pihalle? Katot. Pian sä selviää, pääsenkö mä pihalle. Savutonta ruutu. En mä täältä pääse. Muuta kuin perskuleesti runttaamalla. Takaisin Teemu. Takaisin sano Teemu pulassa. Kyllä. Monenlaista. Ja Salora korttiin on siinä. Sitten olisi vielä se yläkerta vuorossa. Nyrkkeilyhanskat.
Tuo on kyllä vähän ärsyttävä toi lampun toiminta. Mennään yläkertaan, että heilahtaa ja tullaan täältä alas, että heilahtaa. Siltä musta tuntuu. Tesso ja Tope, kirja kerro. Gramofonia ja... Kurkataan. Tää on vähän tämmönen riskaava. Täällä on muutama televisio. Oho. Siinä on muutama telekkari poikineensa. Ja tuo rumpu näyttää menee, että se on sotilassoittokunnan rumpu, mutta vähän sellaiset vipat siitä saa. Hyi, se on viski. Tuonne ei kyllä parane mennä. Täskettää lattia antaa jonkun verran periksi. Jos varovasti hyppii täällä, niin eikö sitä pääse? Noin. Monenlaista. Päreskattoja. Päällä tosiaan laitettu tiilikatto, niin on se hetken aikaa sinä kestänyt. Siinä on vähän vanhempaa televisiounia. Onko nämä tornijuuret on yleensä kaikista kestävämpiä? Monenlaista telekkaria. Kehtoja. Mikähän tämä on? Akuankka. Onko tuo se pikakirjoituskone? Vai laskukone? Taitaa olla laskukone melko pitkälle. Kyllä, monenlaista tavaraa. Ja ahdastakin on. Ainut vaata mun elämää nyt pilaatua. Lampun vilkuttaminen. Se ei välttämättä kyllä tuu nauhalle, mutta... Se vaan haittaa mun elämää. Imuria ja sellaista. Monenlaista tavaraa, kyllä. Mitään hajuata. Miksi? Mä siis sanon, että siinä on sotilastakki. Mutta ei ole niinku mitään nappia, josta sen näköistä napit oli poistettu. Kyllä, ei kun poistaa. Kyllä se vähän on semmonen. Se
liikaa tavaraa. Tuolta me yritettiin. Siinä on pakastinta ja tykin kuula. Mutta kyllä se näköjään välkyttää, vaikka ei tässä ole. Se on joku tuohon valohommaan liittyvä. Valotehoon liittyvä. No. Ovi kiinni, joka auki pysy. Sellainen. Hämähäkkiä täynnä. No, siinä ei välttämättä montaa vuotta mene, kun tuo katto tulee tuosta alahakku. Se on sen verran tota sammalla kuormaa päälle ja sitten kun se tulee lunta ja vähän märkää, niin se nitkahtaa. Mutta tällainen paikka tällä kertaa. Toinen osa ja kauden ensimmäinen video alkaa olemaan purkissa. Meikäläinen rupeaa nyt tutkimaan tuota kameraongelmaa ja kuvaan teille noista autoista sitten sen kolmannen osan, mitä tuolla on. Niin. Nähdään tosiaan jossain vaiheessa. Sen kummemmittä lätinöitä, se on moro. Valaisuongelma korjataan niin, että laitetaan 5 kilon paino tuohon kameraan ja heitetään se jortaani. Siellä saa lamputtaa niin paljon kuin haluaa perskulle. Ärsyttävää.